Täällä. Mitä? Tällainen sydänvikainen juoksee. Pizzailtiin 2 postaa meidän. Se on täällä jossakin. Vastuullinen äiti. Silloin mä tiedän, että on orahtava nälkä. Saa nähdä sään. Vähän semmonen niinku... Ja mä kirjoitan tuohon tosi nopeasti. Mä oon muuten merkki. Joo, Nanna, moi. Tiedän kyllä. Joo, sulla on jedi. Joo. Sanoin, se rupee huutaa nälkään, että tuut hakemaan ja mä jätän tämän leikki kesken. Niin. On hyvä kun loppuu. Joo, kyllä, eikä tarvitse murehtia, että onko se pilaantunut ja missä lämmin. Siellä on niitä näkyy. Joo, tosi helppo. Joo, ja sillä ei se ole se oli helpompi reissussa kuin kotona. Joo, se nukahtaa aina kun lähdetään autolla. Niin, aivan. Tai lykitään. Joo. Se tapahtuu niin helpolla. Se nyt jotenkin niin Joo. Piti pennusta ottaa. Se kuuluu sen. Niin. Johonkin restiä ja nyt se purkaa. Hei, mä en oo muuten hakenut sitä. Niin. Sitä valtin arvostelua ollenkaan. Jaa, saan. Ei kun mä en oo hakenut. Jaa, voisit hakea. Mutta hae sitten, kun mulla on tää Jouko. Joo. Niin mä otan tän kasvattaa, jota tän viimetteeksi. Joo. Kun se on semmonen esiintyjä, Tedi. Mä otan Leon. Sitten eka menee Jedi, sit Leo, Mauno, Kiti. Tää niin hyvässä karvassa kanssa. Sehän siellä yksi narttukin olla. Se on ihan hyvä luokka. Pitäkää hei pojasta kumppanille, että mä käyn porukalla. Lähdätkö sä pois? Joo. No me lähdetään hakemaan lääkettä kanssa tolle, mutta me viedään Reetat Deltalle sitten tavallaan. Kato, mun täytyy sitten vielä sokka. Täytyy varmaan avata se takalippa sieltä. Joo. Jos ei siellä takana... Sokka vie esittää. Ai niin sekin. Niin. Pada kelloa, ei unohdeta sitä. Mä en muista monelta ne on. Yhden aikaa Laiho on jossain helkatin aurassa vasta tulossa. Ai jaa.